Tänne pitää, kun mä teen tässä videota. Ihan sama. Mä teen taas videon. Oliko muuten kestävä? En tiedä. Mutta mä teen kouluvideon ja tästä tulee vähän omituinen. En mistään tiedä, mitä tästä tulee. Mutta sinne. Minä... Oho, ja milloin tää koulu alkaa? Älä sä tota. Niin kaikki oppilaat. Nytten aloitetaan koulu. Ja onko kaikki paikalla? Joo. Hyvä. Siis aloitetaan. Ja. No niin, ottakaa matikan kirja esille. Niin voidaan aloittaa. Okei. No niin, onko jotain kysyttävä? On, mä en ole vielä ottanut. Mä vihoin mun reppua. Noin. Oho, täältä tuli väärä kirja. Onko sulla oikeita kirjaa täällä mukana? On tuossa just, mutta tänään on äiten kirja. Tänään ei ole äitkeä, niin, mutta mä aina pidän niitä meidän varan vuoksi. Kuheta. Näin. Nyt aloitetaan ja menkää sivulle 101. Hertsileeri. Minä yritin ottaa vain sivu. Anteeksi. Mä nukahdin. Okei, ei. Ei enää tommosia. Muuten mä saan filmimerkin. Olis siis jo saanut. Mutta nyt aloitetaan. Jos olette sitä sivulla 101 ja 102. Niin sitten voitte aloittaa. Jos ette vielä ole, niin etsikää se sivu. Ja tässä on tarkistuskirja. Tämä pitää avata, että pystyy tarkistamaan. Ja minun luvalla saa sitten. Minä epänä katson, että onko kaikki tehty hyvin ja huolellisesti. Koska muuten tässä tapahtuu kauheita. Mutta. Siti. Niin. Aloittakaa. 2 tuntia myöhemmin. No niin, onko jo kaikki tehnyt? Minä vaan katson tässä kättä. Mun kännykkä! Ottakaa, minä tulen ihan kohta. Niin, nyt voit. Niin, että onko checki siellä? Joo, on. Miten niin? Kun meidän pikkusiskomme, hänen nimi on Liisa, niin hän sairastui, niin voisitko sinä sanoa checkille, että tulee hoitaa sitä, koska meidän äiti ei pysty, koska hän on iltavuorossa ja minulla on ihan samat. Ja sitten ne kävi just hakee hänet ja mun pitää mennä sitten takaisin töihin. Niin jos
hän tulisi, niin sitten. Okei. Mutta joo, moi. Mukko. Ja tää oli lyhyt, koska haman tulee nytten se mun kamu. No se ette oo kattonut sitä yhtä videota, niin sitten ette tiedä sitä. Jos tiedätte, niin laittakaa tykkäys. Koska jos olette kattonut sen, niin se on mun videota silti. Mutta mä teen tästä jatko-osan, koska tää tuli vähän lyhyeksi, kun se näette kohta, se on mennyt 6 minuuttia. Mutta mä yritän tehdä tänään jatko-osan. Kaikki. Mutta moikka.